Tämä on keittiöhana. Täällä oli jälkitoimituksena. Itse asiassa kuultiin just kattoon, että oliko se siellä, kun mä hoksannut, mutta... Hana. Hana. On hieno. Ihana. Täydellinen. On tyylikäs. Mitäs meillä muuten näyttää täällä? Täällä on nyt vihdoinkin vissiin kaikki tasoitteet laitettu ja me päästään nyt maalaamaan. Maalataan kaikki valkoiseksi ja sitten ihan muutama yksittäinen seinä. Seinä tulee sitten eri väriseksi, esimerkiksi toi tosta, tosta eteisestä. Ja sitten tähän TV-seinälle, niin kuin näkyy, niin tähän ei tule mitään. Et siihen tehdään itse sellainen hieno juttu. Tai siis Mika tekee, en mä tee. Niin. Päästään nyt itse touhaan tänne pikkuhiljaa. Hoi. Tää on aivan törkeen hieno. Kattokaa nyt. Matta musta tämmönen. Onneksi otettiin muuten tää neliskanttinen eikä sitä pyörä. Aivan törkeen hieno. Ei puutu kuvaa. Vessa. Mikäs siellä? Täällä on se katto-osa. Tää on se, mikä tulee sinne kattoon. Pystytään myös sadesuihkuksi. Niin, sadesuihku, joo. Kyllä hieno. Näyttää ihan hiusharjalta. Nää on samaa sarjaa sen vessahana. Ui vitsi, kun on paino. Koita. On törkeen paino. No jaa. Ai riippuu, kieltä kysyy vai? Jos tykkäsit siitä, mitä äsken näit, niin laita peukku ylös. Ja jos haluat jatkossakin seurata, että mitä me touhutaan siellä Raksalla, ylä- ja alamäet ilman filttereitä, niin tilaa meidän kanava. You're